Moro, mä oon Sheikki, niin kuin varmaan tiedättekin. Ootteko te nähnyt koskaan närmaa jätkää? Ainakin mä oon vahvoilla näissä kisoissa, mutta nyt ei puhuta siitä, vaan nyt siirrytään päivän takojaksoon, jonka mä nimeäisin nyt vaikka, että erittäin miedot takot. Elikkä meillähän on tänään, nämä on tämmösiä jotain minitakotupseja. Mä en oo ite ennen kokeillut näitä, mutta mä ajattelin, että nämä näyttää niin hemmetin käteviltä, että että kun normitakokuorista sieltä tippuu koko ajan täytteitä ja näin, kun se on you know, kaikki tietää sen minkälaisia ne on. Mutta tässä tavallaan ei tarvitse muuta tästä nää haukata näin, niin totta kai se on kätevämpi. Ja sit meillä on täällä jalapeenoja, jossa lukee hot, mutta oikeestihan nämä ei ole oikeesti tulisia. Että ihmiset, jotka oikeesti on tulisia juttuja vetänyt, niin sanoo, että nämä kaupan jalapeenot ei yhtään mitään. Kun on ulkomailla jotain tulista ruokaa syönyt, niin kyllä sitä tietää, että ei nämä kaupan niin sanotut tuliset mausteet ole mitään. Sitten mulla on salaattikuutioita, saas nää riittää aika moneen takoon, kun tää on aika vajaa purkki, kun mä oon käyttänyt jo toiseen ruokaan tätä aikaisemmin. Mutta no, niitä riittää niin paljon kuin riittää. Sitten on kaniruokaa eli salaattia. Ja kaniruokakategoria jatkuu. Tää on tomaatteja, täällä on toinenkin tämmönen purkki, täyspurkki tämmöstä. Ja sit meillä on vielä tämmöstä erittäin hienoa maustetta, jonka nimi on tuore naka jolokia tulinen chilimurska ja poppamiehen valmistamaa. Mitäs tässä lukee? Varoittava tuotteen joutumista silmiin ja hengityselimiin. Ja tässä lukee, että erittäin tulinen. Mutta mä oon ihan varma, että tää on niinku kuitenkin ihan kohtuu mieto tako, tämmönen niinku, että ihan perustako kuitenkin vaan. Mutta no, te ootte varmaan katsellut jo sen verran paljon tätä mun rumaa naamaa, että teitä varmaan kiinnostaa nähdä, kun mä alan kokkaamaan. Teitä niitäkin vähän, että kiinnostaa katsoa ylipäätään tätä paskaa kokkiohjelmaa. Mutta tosiaan tuumasta toimeen. Lähdetään ihan nyt tänne pannu ääreen. Ja ne, jotka ihmettelee, että minkä takia mä oon näin iso kokoinen, niin pakko sanoa, että ihan oikeesti mä oon olla, että saatana hyvää ruokaa ja sitä menee sitten niin paljon, että ette kuule uskokkaan. Se olisitte itekin niin näin paljon, jos olisitte näin hyvä kokkia kuin minä. Ja nyt laitetaan vähän voita pannulle. Mä käytän tämmöstä voita. Ei oo ehkä varmaan paras paistamisvoi, tai siis paistamisrasva tai mikä tää nyt onkaan, perusvoimargariini. Mutta ite on todennut, että täällä toimii systeemi. Ja koska mä oon opiskelija, joka ei käytä yhtään melkein mitään, niin sitten jos mulla on leipää, niin mä saan käytettyä tätä leivän päälle. Ja sitten toinen on just, että sitä sopii paistamiseen ihan hyvin. Vaikka välttämättä kaikki ei suosittele tätä paistamiseen, mutta kyllä tää mä oon nähnyt mitään haittapuolia tämän paistamisessa käyttöön. Jotkuthan voi margariinit on, siinä niinku pakkauksessa lukee, että saa käyttää paistamiseen, mutta tossa ei taida lukea, mutta mä oon kyllä käyttänyt näitäkin, missä ei lue. Laitetaan, tuli reilusti rasvaa. No, pitää mennä taas lenkille, ettei tule näitä kalareita lisää. Uskokaa tai älkää, mä oon alkanut lenkkeilemään. Toivottavasti mä jonakin jouluna laihdun. Tai no, en tiedä. Se on ainakin tavoite. Kun eikä räppäämillä saa aika kuitenkin vähän naisia. Toivottavasti tää kokkiohjelma tuo sitten vähän enemmän niitä. Vähän enemmän näitä naisia, kun huomaa, että kun oikea mies laittaa ruokaa, niin ei tarvitse naisen olla keittiössä. Tähän keittiöön, kun joku nainen yrittää päästä kokkaamaan, niin se saa turpaa heti saman tien. Vitsi. Johas, miten no tästä näin varmaan. Noin.
Kato, tää meni kätevästi. Tästä näin. Ai vittu, rasvaa roisku vähän. No joo, se siivotaan sitten. Just äsken siivosin koko vitun paska ja nyt taas menee ihan täysin harakoille. Joo, se on kutosella levy, varmaan kohta pienentää. Mä otan tässä välissä nopeasti vettä. Jaha, mulle täytyy ottaa viinilasi, kun mulla ei ole muita puhtaina. No niin, ja nyt me ollaan tosiaan vesi haettu ja... Tai siis minä olen. Ei kameran tehnyt mitään muuta kuin kuvannut, mutta tietenkin. Ja nyt on jauhelihaa vähän ruskitettu, että kohta voidaan laittaa siihen tää jauheliha mauste ja siihen vesi päälle, koska se kuuluu siihen, että se on kakke. Tosiaan, mä en nyt muista miten, että kyllä varmaan tässä vaiheessa jo voi, että tässä on pari tämmöstä kohtaa, mitkä ei ole ihan täysin paistunut, mutta käsittääkseni se ei haittaa, koska se paistuu sitten kohta. Ja sit jos ei paistu, niin me syödään raakaa lihaa. No. Joo, laitetaan tästä näin. Pistetään päälle. Noin. En tiedä, onko tää oikein oppinen tapa laittaa nää ensin ja sitten vasta vesi, mutta no, mä oon aina tehnyt nää ja sillä on ihan hyvä tullut, niin eiköhän. Noin, nyt on kaikki ravittelulle. No ja kartasia vesi päälle. Noin, ehkä ois vähän voinut vettä olla, no eipähän tuu mikään vetinen kastike. Nyt pitäisikö lisätä jotain mausteita vielä? Mä kyllä alan lisäile omia mausteita, toi varmaanhan riittää näin. Näin. En tiedä, taas tullut sittenkin vettä liikaa. Vähän tuntuu sillä. Eiköhän tää vesi kohta kiehu kuitenkin pois tästä, kun sen verran kuumaa on. No niin, ja nyt mennään tonne noin pöytään. Ja kattokaa, täällä on oikein ihan itsestään ilmestynyt lautaset ja pannualoset. Kattokaa. Eikö se olekin hyvin ammattilainen ote meillä? Tehdään tahalteen laffivirheitä. No niin, ja mitäs siitä sitten muuta aikaa tuhlaamaan. Tässä alkaa olla pikkuhiljaa nälkä. Kyllä varmaan teilläkin on, kun näette kuinka hyvä kokki mä oon. Hyvä, ettei jauhelihat palannut. Ois varmaan palannut, jos toi meidän supervili ei olisi taas sanonut, että ne voi mennä palaa. Nyt ne on just hyvät. Nyt on niinku perfecto. Aha, ne on aika kätevän näköisiä tämmösiä kivoja pikkusia. Täällä on varovasti, kun tämmönen särkyy aika helposti. Noin. Tästä näin. Otetaan tohon alle tätä salaattia. Tää on niin perseestä. No ja nyt on siinä hyvä näin. Ja pistetään tämmöstä mukamas erittäin tulista. Ei vitti ihan koko ruokalusikalasta ottaa, koska tää on vissiin kallista ainetta. Ja jostain... Voi vittu! No aikamonen sottapytty kans. Tuo housuille meni. Ei saatana, ei tää ei oo todellista. No eiköhän sitä oo tarpeeksi siinä. Näin, pistetään tähän vähän näin. En tiedä, melkeinpä mä en välttämättä tarvis tomaatteja ehkä, tai vois sitä tomaatteja ehkä ottaa, mutta ei salaattikuutia tai joko tai. No mä otan muutaman salaattikuution tähän ensimmäiseen satsiin. Jaa, tää on tää perus purkiavaussessio nyt. Perinteinen tapa avata purkki seikin keittiössä. Aha, mitenköhän mä saisi auki.
Jaha, purkin avaamiseen varmaan menee 1 000 000 tuntia taas. Katkaise. Jahas. Kappas vaan, se aukes. Taas jälleen. Laitetaan muutama peppoli tähän näin. Noin. Kyllä tuntuu. Kato, tässä puolet tästä liemestä menee pöydälle. Oikein hyvä, oikein hyvä. Tää on niinku täydellistä. Noin. Kyllä äiti ja isä on musta varmasti ylpeitä, jos ne löytää tän videon YouTubesta. Noin, se on siinä aika lailla hyvin aseteltu. Eihän tähän nyt mahu edes paljon mitään täytteitä. Ja tähän jauhelihaa. Näin, en mä kyllä salaattikuutiota enää tähän pistä. Näillä pärjää jo ihan hyvin. Vai pitäisikö pistää? Nythän mä sopotan varmaan lisää. No, kai sinne nyt muutama salaattikuutio siihen ikään kuin kruunuksi kuninkaalle, niin eiköhän se sovi ihan hyvin. Näin. Näin ja tästä näin. No ja siinä laitetaan kuninkaalle kruunut. Noin. Noin. Ja se on tässä. Nyt se on siinä pisteessä, että tulen syömään tämän. Ja on tää kyllä aika hyvä. Mm. 5/5 vaikka ei maistu salami. Ei vittu, olisi pitänyt ottaa paperi mukaan. Oli kyllä hyvä, mä haen ihan pikaisesti paperia tosta. Se on näin. Ja tosiaan tässä oli tämmönen tako, joka ei tuntunut missään. Erittäin mieto tako. Kai sitä vois toisin vetää. Tämmönen ihan perus mietotako meille miedommille kavereille. Kyllä. Tää on tosi hyvää. Kato, tää on näin hyvää, että mä liikun tästä oikein. Uskokaa pois. Tää on hyvää. No niin, nyt mä rakensin tän takon tosiaan samalla lailla kuin äsken, paitsi mä laitoin näitä jalapeenoja ja jauhelihoita vähän vähemmän ja mä laitoin enemmän kastiketta, koska mä huomasin, että nämä täytteet äsken tippu, niin mä jätin siksi vähän vähemmän täytteitä.
Tosiaan kun toi ei tuntunut missä, niin saas nähdä tuntuuko tämä missään. Täytyy kyllä myöntää, että ei näistä Supervillin mausteista kyllä mihinkään oo. Ei jumala. Voi veli, että tuntuu. Kyllä. No kyllä tää nyt miedoksi takoks. Ei saatana, mä otan vettä. Ei kun jatkaisin mehua. Ei kestä enää. Saatana. Miksei mulla ole maitoa? Salaattia. Ei perkele. Tää tuntuu pahalta. Kiitos katsojille.